Mun mielestä kuolema on epäreilua. Että pakko meidän kaikki on kuolla, mutta aina se tuntuu epäreilulta. Tai se ei ole oikeudenmukaista, että 15-vuotias kuolee onnettomuudessa, tai mut se on vaan niinku, se on vaan hyväksyttävä, näin on vaan niinku joku päättänyt. Olen valmistunut matkailualalta ja kuitenkin ajattelin tehdä kaiken näköisiä eri hommia ja sitten huomasin ilmoituksen vahtimestari hautausmaalla. Minulla oli silloin ihan eri käsitys vahtimestarin hommista, että kun tulin tänne näin, en ajatellut, että joudun ihan hautajaisia hoitamaan. En ollut ikinä itse hautajaisissa, kun aloitin täällä. Okei, millainen muistutus ensimmäisestä hautajaisesta? Se oli herkkää ja vaativaa, kiinnostavaa ja tuntui siltä, että tekee jotain tärkeää. Kyllähän se rankkaa työtä on, että mutta siihenkin valitettavasti tottuu. En sano kuitenkaan sitä, että pitäisi kaikki tunteet sulkea ulkopuolelle sen työn, mutta siis henkilö ei pärjää täällä töissä, jos lähtee siihen suruun mukaan, sanotaan nyt ihan suoraan sillä tavalla. Et sit yleensä joutuu vaihtamaan työpaikkaa, koska siitä ei sit, niinku, sit se, kun se on niin vahvasti meillä läsnä, varsinkin tässä niinku hautaamistoiminnassa, joka nyt niin kuin kulminoituu tähän kappeliin, missä me nyt istutaan, niin ja sitten tästä niin kuin sit hautaan. Et se suruun lähteminen, jos siihen lähtee mukaan, siitä toipuminen on vaikeeta. Ja jos se tapahtuu koko ajan, niin, tai siis jatkuvasti päivittäin, niin siitä ei toivukaan, vaan silloin pitää vaihtaa työpaikkaa. Mutta tehdä siitä tilaisuudesta ainutkertainen, ja niitä kun on parhaimmillaan 5 per päivä, ja siitä huolimatta siihen se on varmaan se, mikä vahtimestareita eniten niin kuin kuormittaa, se, että ne omaiset tuntisivat, että se on ainutkertainen tilaisuus. Niin kuin se heille on. Meille se on työtä, heille se on ainutkertainen tilaisuus. On silleen tottunut kyllä näkemään ja olemaan tekemisissä surullisten ihmisten kanssa ja vainajien näkemiseenkin on tottunut. Että 10 vuoden aikana on ollut 5 tapausta, että on ollut niin rankka, että on vaikuttanut. Kun kyse on nuoresta ihmisestä, niin se on silloin todella rankkaa. Käytännössä kenen tahansa läheisen menettäminen ja sit varsinkin mun mielestä vanhempien ei pitäisi joutua hautaamaan lapsiaan. Eli se on aina niinku tiukempi paikka kuin toisinpäin. Tämän työn mukana on kyllä oppinut kaiken näköistä, että uusia puolia itsestä ja elämästä. Silloin kun näkee paljon kuolemaa, niin silloin muistaa, että on itse elossa ja ottaa siitä kaiken eteen.